Hirvee. Hampaaton läski on syömässä täällä Ålannin chili ranskan pernoja. Ja tuossa minä niitä tuolla uunissa käytin. Siinähän ne on höyryävän kuumina. Odetapa sieltä ja annethan vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. No, pernalta maistuu. Mutta missä täällä pitäis se silli olla? En tässä ole mitään potkua. Nyt on kyllä koijattu mua pahemman kerran. Aromit silli lukee, mutta no nyt on kyllä. Ei näin olla niin. Ihan kuin normiraneja söis. Kyllä tänne joutuu ikään. Pistetään vähän helvirekepsuttia. Niin. No nyt. Nyt tuli potkuakin. Ja nyt oli kyllä niin pettymys tämä, että pisteitä joutuu rokottaa reilummalla kädellä. Vaikka itse perna ihan ok onkin. Joo. Ei kannata nyt silipäitten tätä kyllä ostaa, että vaikka peruna ihan hyvää tuossa olikin, mutta arvosanaksi en mä voi antaa kuin 1,5/5, koska ei sitä mitään silliä edes huomannut olevan. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän jahavaa. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.